valitsemat sitä pelipaikasta junioreille, rajamiehille, kaikille muille, jotka olisivat ryhmässä mukana, eikä se pelipaikka vielä läheskään varma ole. Ja sitten taas ne, jotka ehkä on enemmän jo siinä kiinni siinä leivässä tai siinä paikassa, niin ne taas kokeilla ketjupoostumuksia, leikkiä ja muuta variaatiota. Ja ainahan ne pitää ne pelit jostakin aloittaa, niin se on tietenkin hyvä, että tämä aloittaa, että sä kuntapelien yhdessä päivässä. Se on totta. Tästä on hyvä jatkaa kohti alkavaa liigakautta.